Oppitunti 1. Luontoon tutustuminen. Kyllä, he tarjoavat hienoja vaihtoehtoja. Voimme osallistua opastetulle lintumatkalle tai luontokuvaukseen. Se kuulostaa fantastiselta. Olen aina halunnut oppia lisää paikallisesta villieläimistä. Täsmälleen. Opastettu kierros voi tarjota oivalluksia, jotka saatamme jäädä huomaamatta. Lisäksi se on loistava tapa tavata muita luonnonharrastajia. Kyllä. Kokemuksen jakaminen muiden kanssa voi tehdä siitä vieläkin nautinnollisempaa. Rakastan myös ajatusta kauniiden hetkien vangitsemisesta valokuvaamalla. Sama täällä. Se on täydellinen tapa dokumentoida seikkailujamme luonnossa. Katsotaan aikataulu ja katsotaan milloin seuraavat retket ovat saatavilla. Hieno idea. Olen innoissani tutkiessani kauneutta ympärillämme. Oppitunti 2. Ympäristövastuu. Meidän kaikkien pitäisi tehdä osamme planeetan auttamiseksi, se on välttämätöntä tuleville sukupolville. Olen täysin samaa mieltä. Yksi yksinkertainen asia, josta voimme aloittaa, on muovin käytön vähentäminen. Kyllä. Pienet muutokset päivittäisiin tottumuksiin voivat johtaa merkittäviin myönteisiin vaikutuksiin. Täsmälleen. Voimme myös keskittyä kierrätykseen ja uusiokäyttöön aina kun mahdollista. Mielestäni on tärkeää kouluttaa muita kestävistä käytännöistä. Kyllä. Tietoisuuden levittäminen voi innostaa useampia ihmisiä osallistumaan. Tehdään suunnitelma toteuttaaksemme joitain ympäristöystävällisiä tapoja elämäämme. Hieno idea. Olen innoissani voidessani ottaa konkreettisia askeleita kohti kestävää kehitystä. Yhdessä voimme vaikuttaa kauniin planeettamme suojelemiseen. Oppitunti 3. Viimeiset ajatukset. Onko muita asioita, jotka pitäisi ottaa huomioon ennen kuin saamme asiat päätökseen? Mielestäni olemme käsitelleet tärkeimmät huolenaiheet perusteellisesti. Kyllä, olemme keskustelleet kaikista tärkeimmistä näkökohdista, mikä on hienoa selkeyden vuoksi. Olen samaa mieltä. On tärkeää varmistaa, että kaikki ovat tietoisia ja linjassa. Tehdään yhteenveto keskustelustamme vahvistaaksemme sitä, mitä olemme päättäneet. Kuulostaa fiksulta suunnitelmalta. Yhteenveto auttaa vahvistamaan päätelmiämme. Olen iloinen, että käytimme kaiken yksityiskohtaisesti läpi. Kyllä. Se osoittaa sitoutumisemme tämän hankkeen onnistumiseen. Odotan innolla näkeväni ponnistelujemme myönteisiä tuloksia. Oppitunti 4. Urheiluvälineet. Näin hienoja pyöriä ja varusteita paikallisissa urheiluliikkeissä. Se on hyvä tietää. Onko aloittelijan oikean varusteen löytäminen vaikeaa? Ei ollenkaan. Monet kaupat tarjoavat neuvoja ja suosituksia uusille tulokkaille. Se on lohduttavaa. On aina mukavaa saada ohjausta aloittaessa. Kyllä. Lisäksi erilaisten laitteiden kokeileminen voi auttaa sinua löytämään itsellesi parhaiten sopivan. Täsmälleen. Mielestäni kaupassa käynti ja asiantuntijoiden kanssa jutteleminen olisi hyödyllistä. Olen samaa mieltä. Suunnitellaan vierailu ja katsotaan, mitä heillä on tarjottavanaan. Olen innoissani tutkiessani vaihtoehtojamme ja ehkä jopa testata joitain varusteita.
Siitä tulee hauska retki ja loistava tapa valmistautua seikkailuihimme. Oppitunti 5. Moottoriongelmat. Minulla on ollut ongelma moottorin kanssa, se pitää outoja ääniä. Oletko vienyt sen mekaanikkoon tarkastettavaksi? Ei vielä, mutta tiedän, että minun pitäisi. Sen huomioimatta jättäminen voi johtaa suurempiin ongelmiin. Täysin. On aina parempi puuttua ongelmiin ennemmin kuin myöhemmin. Olen samaa mieltä. Haluan varmistaa, että ajoneuvoni on turvallinen ja luotettava ajamiseen. Kyllä. Säännöllinen huolto voi estää kalliimpia korjauksia. Taidan varata ajan tälle viikolle, jotta asia selvitetään. Kuulostaa fiksulta suunnitelmalta. Toivottavasti se on helppo korjaus. Minä myös. Pidän sinut ajan tasalla, mitä mekaanikko sanoo. Oppitunti 6. Ravintolavalinnat. Täällä on varmasti hyvä valikoima ravintoloita. Olen jo etsinyt alueen suosittuja ravintoloita. Se on upeaa. Mitä vaihtoehtoja olet löytänyt? Siellä on italialainen paikka, joka tunnetaan herkullisesta pastasta ja viihtyisästä ilmapiiristä. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Rakastan hyvää italialaista ruokaa. Kyllä. Ja siellä on myös sushi-ravintola, jota suositellaan. Olen innoissani kokeilla sitä. Tuore sushi on aina herkku. Tehdään suunnitelma vierailla jossakin näistä paikoista pian. Hieno idea. En malta odottaa, että pääsen nauttimaan mukavasta ateriasta yhdessä. Oppitunti 7. Jäljelle jääneet herkut. Minulla oli pastaa jäljellä eilisillallisesta illallisesta, ja olen niin iloinen, että säästin sen. Ylijäämät voivat joskus olla niin kätevää, varsinkin kun olet kiireinen. Täysin. Se säästää aikaa ja vaivaa, kun sinun ei tarvitse valmistaa ruokaa tyhjästä. Lisäksi joskus maut kehittyvät vielä paremmin päivän istumisen jälkeen. Olen täysin samaa mieltä. Yrtteillä ja mausteilla on enemmän aikaa sekoittaa keskenään. Täsmälleen. Millaista pastaa teit? Se oli kermainen valkosipulikastike pinaatin ja sienien kanssa. Se kuulostaa herkulliselta. Rakastan kermaista pastaa, se on niin lohdullista. Se todella on. Taidan lämmittää sen lounaaksi tänään. Oppitunti 8. Olympiamerkitys. Olympialaisia pidetään maailman suurimpana ja tärkeimpänä urheiluliikkeenä. Se on totta. Itse asiassa monet ihmiset uskovat, että olympiahenki yhdistää kansat. Täsmälleen. Urheilijat kaikkialta maailmasta kokoontuvat kilpailemaan ja juhlimaan. Kyllä, se edistää rauhaa ja ymmärrystä urheilullisella ja tiimityöllä. Minusta on hämmästyttävää, kuinka olympialaiset voivat innostaa tulevia sukupolvia. Ehdottomasti. Se kannustaa nuoria toteuttamaan unelmiaan urheilussa. Lisäksi se esittelee uskomattomia kykyjä ja omistautumista urheilijoilta maailmanlaajuisesti. Olen samaa mieltä. Avajaisten katsominen on minulle aina kohokohta. Minä myös.
Kulttuurinäytökset ovat henkeä salpaavia ja ikimuistoisia. Oppitunti 9. Stargazing-sovellukset. Kyllä, on monia sovelluksia, jotka auttavat tunnistamaan tähdet, planeetat ja tähtikuviot. Se on upeaa. Teknologia tekee tähtien katselusta niin helppokäyttöistä ja opettavaista. Täysin. On hämmästyttävää, kuinka voimme tutkia maailmankaikkeutta omalta takapihoiltamme. Kyllä. Nämä sovellukset tarjoavat tietoa, joka parantaa yötaivaan tarkkailukokemusta. Olen samaa mieltä. Ne voivat auttaa meitä oppimaan tarinoita kunkin tähdistön takana. Ehdottomasti. Suunnitellaan pian tähtien katseluilta ja käytämme jotakin näistä sovelluksista. Se kuulostaa upealta. En malta odottaa näkeväni tähdet ja oppivani lisää. Minä myös. Tässä meidän kosminen seikkailu. Kyllä. Tehdään siitä ikimuistoinen ilta. Oppitunti 10. Pakkaaminen villieläimille. Ehkä jopa havaita villieläimiä vaelluksen aikana. Mahtava. Mitä tarpeita meidän pitäisi pakata? Täysin. Mielestäni meidän pitäisi aloittaa kevyistä vaatteista, jotka sopivat ulkoiluun. Hyvä idea. Mukavat vaatteet tekevät seikkailustamme paljon nautinnollisempaa pitkällä aikavälillä. Kyllä. Tukeva reppu on myös välttämätön kaikkien tarvikkeiden kuljettamiseksi ilman epämukavuutta. Ehdottomasti. Äläkä unohda ensiapulaukkua, on aina viisasta varautua pieniin onnettomuuksiin. Se on pakko. Lisäksi hyvän kartan tuominen auttaa meitä navigoimaan poluilla itsevarmasti. Olen samaa mieltä. On hienoa olla yhteydessä luontoon, kun oikeat työkalut ovat käsillä. Kyllä. Varmistetaan, että olemme hyvin valmistautuneita hauskaan ja turvalliseen seikkailuun. Odotan innolla, mitä löydämme sieltä. Oppitunti 11. Ostossuunnitelmat. Kuulostaa suunnitelmalta. Otetaan uudelleen käytettävät laukut ja lähdetään torille. Täysin. Uudelleen käytettävien pussien käyttö on loistava tapa vähentää jätettä ostoksilla. Kyllä. Lisäksi niihin mahtuu paljon enemmän kuin muovipusseihin, mikä tekee niistä erittäin käytännöllisiä. Täsmälleen. Rakastan niiden ympäristöystävällisyyttä, se on pieni muutos, joka tekee suuren eron. Varmasti. Onko sinulla listaa siitä, mitä meidän pitää ostaa? Kyllä, tein listan viikon tuoreista tuotteista, välipaloista ja joistakin välttämättömistä tavaroista. Täydellinen. Varmistamme, että tutustumme myös paikallisiin erikoisuuksiin ollessamme siellä. Hieno idea. Rakastan uusien makujen löytämistä ja paikallisten viljelijöiden tukemista. En malta odottaa, että näemme mitä löydämme. Oppitunti 12. Maisemat näkymät. Kyllä, vanha majakka on pakko nähdä, se tarjoaa upeat näkymät rannikolle. Täysin. Olen kuullut, että maisemat huipulta ovat henkeä salpaavat. Voin kuvitella. On varmasti uskomatonta nähdä aaltojen törmäävän alla olevia kiviä vasten. Kyllä. Lisäksi itse majakalla on niin rikas historia, mikä lisää sen viehätysvoimaa. Olen samaa mieltä.
On kiehtovaa ajatella kaikkia merimiehiä, jotka ovat luottaneet siihen vuosien varrella. Ehdottomasti. Varmistetaan, että tuomme kameramme vangitsemaan kauniit hetket. Hieno idea. Haluan muistaa tämän seikkailun jokaisen yksityiskohdan. Kyllä. Täällä voit tutustua majakkaan ja nauttia ulkoilmasta. Odotan sitä innolla. Oppitunti 13. Eurooppa-suhteet. Useimmat Euroopan maat eivät enää pidä muita kansoja vihollisiina. He eivät ole kiinnostuneita taistelemaan sotia. Tämä on rohkaiseva näkökulma. Se osoittaa, kuinka paljon diplomatiassa on edistytty. Täysin. Yhteistyö ja yhtenäisyys ovat elintärkeitä tämän päivän globaaleihin haasteisiin vastaamiseksi. Kyllä. On tärkeää keskittyä yhteistyöhön konfliktien sijaan. Olen samaa mieltä. Euroopan unioni on loistava esimerkki siitä, kuinka maat voivat työskennellä yhdessä molemminpuolisen hyödyn saavuttamiseksi. Ehdottomasti. Tutkitaan, kuinka nämä suhteet ovat kehittyneet ajan myötä. Hieno idea. Tämän historian ymmärtäminen voi antaa arvokkaita opetuksia tuleville sukupolville. Kyllä. Täällä edistetään rauhaa ja ymmärrystä rajojen yli. Täysin. Jatketaan keskustelua näistä tärkeistä aiheista. Oppitunti 14. Kansalliset värit. Violetti on joidenkin orvokkien väri, Kanadan lippu on punainen ja valkoinen. Minkä värinen lippusi on? Lippuni on sininen ja kulta, edustaen maani taivasta ja peltoja. Se kuulostaa kauniilta. Värit voivat kertoa niin paljon kansakunnan identiteetistä ja arvoista. Kyllä. Jokaisella värillä on usein syvä merkitys, joka liittyy kulttuuriperintöön ja historiaan. Olen samaa mieltä. Tutkitaan eri lippujen merkitystä ympäri maailmaa. Hieno idea. On kiehtovaa, kuinka liput voivat kertoa tarinoita kansoista. Kyllä. Rakastan oppia jokaisen mallin takana olevasta symboliikasta. Minä myös. Täällä voit oppia lisää maailmasta. Täysin. Jatketaan tätä keskustelua. Oppitunti 15. Täydellinen pikniksää. Millainen sää on tänään? On aika aurinkoista, eikö? Kyllä, se on. Täydellinen piknikille puistossa, sanoisin. Täysin. Rakastan nauttia auringosta ulkona syödessäni. Se on niin virkistävä tapa viettää päivää luonnon ympäröimänä. Olen samaa mieltä. Pakkaamme välipaloja ja viltin ja suuntaamme puistoon. Hieno idea. En malta odottaa, että pääsen rentoutumaan ja nauttimaan kauniista säästä. Kyllä. Piknik on loistava tapa rentoutua kiireisen viikon jälkeen. Ehdottomasti. Tässä on ihana iltapäivä auringossa. Odotan sitä innolla. Oppitunti 16. Historiallisia pohdintoja. Sota, jonka molemmat osapuolet voittivat tänään, on varsin kiehtova aihe. 3000 meilin rajalla on monimutkainen historia.
Täysin. On mielenkiintoista nähdä, kuinka konfliktit voivat johtaa odottamattomiin tuloksiin ja sopimuksiin. Kyllä. Rajojen historia heijastelee usein ihmisten taisteluita ja sitkeyttä. Olen samaa mieltä. Näiden tapahtumien ymmärtäminen auttaa meitä arvostamaan nykyisiä kansojen välisiä suhteita. Ehdottomasti. Tutkitaanpa lisää tämän rajan historiallista kontekstia. Hieno idea. Olisi oivaltava tietää, kuinka tällaiset jaot on muodostettu. Kyllä. Olen innoissani voidessani syventyä tähän aiheeseen kanssasi. Minä myös. Tässä mennään menneisyyden paljastamiseen. Täysin. Oppitunti 17. Naurua jakaa. Se saa sinut aina hymyilemään. Kyllä, itse asiassa on tämä yksi vitsi, jota rakastan. Ai oikeesti. Haluaisin kuulla sen. Miksi Variksenpelätin voitti palkinnon? Koska hän oli erinomainen alallaan. Se on hauskaa. Rakastan sanaleikkejä, ne tuovat aina kevyen kosketuksen. Olen samaa mieltä. Huumori voi piristää tylsimmätkin päivät. Täysin. Elämästä on tärkeää löytää iloa ja naurua. Jatketaan vitsien jakamista, se on loistava tapa yhdistää. Ehdottomasti. Tässä lisää naurua ja hymyä. Kyllä. Jatketaan hauskuutta. Oppitunti 18. Turvallisuustietoisuus. Vitsi turvallisuusuhkista. Se on vakava rikos, emme saa suhtautua sellaisiin asioihin kevyesti. Täysin. On tärkeää olla tietoinen tällaisten vitsien taustalla olevista seurauksista. Kyllä. Turvallisuus on vakava asia, ja meidän on lähestyttävä sitä varoen. Olen samaa mieltä. Huumori voi joskus hämärtää rajoja, mutta meidän on pysyttävä valppaina. Ehdottomasti. Edistetään keskustelua vastuullisesta turvallisuusviestinnästä. Hieno idea. On tärkeää löytää tasapaino huumorin ja vakavuuden välillä. Kyllä. Tämä edistää tietoisuutta ja ymmärrystä keskusteluissamme. Täysin. Pidetään tämä dialogi avoimena. Odotan sitä innolla. Oppitunti 19. Islannin ihmeet. Islanti kuulostaa mahtavalta. Mitkä ovat joitain pakollisia nähtävyyksiä? Oi, niitä on niin paljon. Blue Lagoon on ehdottomasti kohokohta monille vierailijoille. Kyllä. Upeiden maisemien ympäröimä geoterminen kylpylä kuulostaa uskomattomalta. Täysin. Äläkä unohda Golden Circleä, joka sisältää kauniita vesiputouksia. Olen kuullut niistä. Gullfoss ja Geysir ovat ehdottomasti listallani. Kyllä. Lisäksi vulkaanisten maisemien ja kuumien lähteiden tutkiminen on ainutlaatuinen kokemus. En malta odottaa, että pääsen näkemään revontulia. Se on monien matkailijoiden unelmien täyttymys. Ehdottomasti.
Tehdään suunnitelma vierailusta oikeana vuoden aikana parhaiden näkymien saamiseksi. Hieno idea. Olen innoissani voidessani uppoutua Islannin luonnonkauneuteen. Oppitunti 20. Komedian näkökulmat. Vitsit voivat olla niin subjektiivisia. Mikä toisten mielestä on hauskaa, toisten mielestä ei. Kyllä, komedia on hyvin henkilökohtainen asia, ja se vaihtelee suuresti kulttuurien välillä. Täsmälleen. On mielenkiintoista, kuinka huumori voi heijastaa yhteiskunnallisia normeja ja arvoja. Olen samaa mieltä. Joskus kontekstilla on suuri merkitys siinä, miten vitsi vastaanotetaan. Kyllä. Mielestäni erilaisten komediatyylien tutkiminen voi olla valaisevaa. Täysin. Se auttaa meitä ymmärtämään erilaisia näkökulmia ja kokemuksia. Kerrotaan suosikkikoomikkomme. Haluaisin nähdä, mikä saa sinut nauramaan. Se kuulostaa hauskalta. Olen utelias löytämään uusia huumorityylejä suositusten kautta. En malta odottaa, että pääsen sukeltamaan komediakeskusteluihimme. Oppitunti 20. Tapahtumasuunnittelu. Erinomainen. Odotamme innolla, että pääsemme isännöimään tapahtumaamme hotellissasi. Kyllä, se on upea paikka, ja sijainti on täydellinen tarpeisiimme. Olen samaa mieltä. Tunnelma asettaa oikean sävyn kokoontumisellemme. Lisäksi heidän tarjoamansa tilat tekevät kaikesta sujuvan. Kyllä, kaikki tarvittavat laitteet ja tuki ovat välttämättömiä onnistuneelle tapahtumalle. Varmista, että viimeistellään yksityiskohdat ja vahvistetaan järjestelyt pian. Täysin. Haluan varmistaa, että kaikki on kunnossa hyvissä ajoin. Minä myös. Se auttaa meitä keskittymään itse tapahtumaan viime hetken yksityiskohtien sijaan. Odotan innolla, kuinka kaikki yhdistyy. Oppitunti 22. Roolitehtävä. Mielestäni meidän pitäisi myös jakaa erityisiä rooleja ja vastuita tälle hankkeelle. Se on fiksu lähestymistapa. Se auttaa pitämään asiat järjestyksessä ja vastuullisina. Täsmälleen. Selkeät roolit voivat minimoida hämmennystä ja varmistaa, että kaikki tietävät tehtävänsä. Kyllä. Lisäksi se antaa jokaisen ihmisen keskittyä vahvuuksiinsa. Mielestäni on olennaista viestiä näistä rooleista tehokkaasti tiimille. Täysin. Se edistää yhteistyötä ja yhteisen tarkoituksen tunnetta. Pääpiirteillään roolit ja keskustellaan niistä seuraavassa kokouksessamme. Hieno idea. Odotan innolla, kuinka kaikki osallistuvat. Minä myös. Tämä luo meidät menestykseen. Oppitunti 23. Rantasuunnitelmat. Se kuulostaa rentouttavalta. Onko sinulla mielessä jokin tietty ranta? Ajattelin sitä, jossa oli pehmeä valkoinen hiekka ja kirkas sininen vesi. Se kuulostaa täydelliseltä. Meren rannalla on aina mukava rentoutua. Täysin. Rakastan aaltojen ääntä ja auringon lämpöä. Kyllä. Se on täydellinen tapa paeta arjen hälinää.
Olen samaa mieltä. Suunnitellaan hauskoja aktiviteetteja, kuten rantalentopalloa tai snorklausta. Hieno idea. Olen innoissani laatuajan viettämisestä ulkona. Minä myös. Pakkaa piknik ja vietämme koko päivän rannalla. Kuulostaa suunnitelmalta. En malta odottaa rantapäiväseikkailuamme. Oppitunti 24. Historiallinen tausta. Jotkut merkittävät ihmisryhmät Yhdysvalloissa ylpeilevät, että heidän perheensä tuli Mayflowerille. Kyllä, se on merkittävä osa Amerikan historiaa, josta monet ovat ylpeitä. Täsmälleen. Se symboloi uuden elämän ja seikkailun alkua uudessa maassa. Olen samaa mieltä. Nämä tarinat muokkaavat monien perheiden identiteettiä eri puolilla kansakuntaa. On kiehtovaa, kuinka sukujuuret voivat yhdistää meidät menneisyyteen. Kyllä. Perintömme ymmärtäminen voi tarjota yhteenkuuluvuuden tunteen. Tutustutaanpa tarkemmin erilaisiin maahanmuuttajatarinoihin Amerikassa. Hieno idea. Jokainen tarina syventää ymmärrystämme maan historiasta. Odotan innolla, että saan oppia lisää näistä erilaisista taustoista. Oppitunti 25. Välipalasuosituksia. Onko sinulla suosituksia tiettyjen merkkien tai makujen välipaloista? Kyllä, ehdottomasti. Tykkään kokeilla erilaisia terveellisiä välipaloja. Se on hienoa. Etsin aina maukkaita vaihtoehtoja, jotka ovat myös ravitsevia. Oletko maistanut paahdettuja kikherneitä? Ne ovat rapeita ja maukkaita. En ole, mutta kuulostavat herkulliselta. Aion ehdottomasti kokeilla niitä. Sinun pitäisi. Ja suosittelen myös tummalla suklaalla päällystettyjä manteleita, ne ovat jumalallisia. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Rakastan terveellisten rasvojen ja antioksidanttien yhdistelmää. Täsmälleen. Tehdään lista välipaloista, joita kannattaa etsiä seuraavan kerran, kun lähdemme ostoksille. Hieno idea. Olen innoissani voidessani löytää yhdessä uusia makuja. Oppitunti 26. Kaupunkitutkimus. Ehdottomasti. Alan tutkia joitain kaupunkeja, joita voimme harkita matkaamme varten. Kuulostaa upealta suunnitelmalta. Siellä on niin monia mahtavia vaihtoehtoja. Kyllä. Ajattelen paikkoja, jotka tarjoavat sekä kulttuuria että seikkailua. Täysin. On tärkeää löytää kohde, jossa on paljon tutkittavaa. Olen samaa mieltä. Etsitään kaupunkeja, joissa on mielenkiintoisia nähtävyyksiä ja hyvää ruokaa. Kyllä. Kaupunki, jossa on eloisa tunnelma, tekee matkastamme entistä nautinnollisemman. Kokoan luettelon mahdollisista kaupungeista, ja voimme keskustella niistä yhdessä. Täydellinen. En malta odottaa, että näen mitä löydät. Siitä tulee jännittävä matka, joka suunnittelee seuraavaa seikkailuamme. Oppitunti 27. Kätevät pysäkit. Kyllä, aseman vieressä on sellainen, joka on täydellinen nappaamaan jotain nopeasti. Se on hienoa kuulla. Se tekee paluumatkastani paljon helpompaa. Täysin.
Rakastan, kun mukavuus kohtaa laadun sellaisessa paikassa. Minä myös. On mukavaa, että on vaihtoehtoja, jotka eivät vaadi kiertotietä. Täsmälleen. Se säästää aikaa ja pitää päivän sujuvana. Lisäksi voin poimia itselleni pientä herkkua matkalta. Kyllä. Pieni asia, josta nautit työmatkan aikana, voi muuttaa kaiken. Olen samaa mieltä. Ne pienet ilot piristävät muuten rutiininomaista matkaa. Suunnitellaan, että pysähdymme sinne ensi kerralla. Oppitunti 28. Viivyttelyn voittaminen. Toinen tekniikka on aikataulun luominen. Miten se auttaa viivyttelyyn? Selkeä suunnitelma jakaa tehtävät hallittaviin osiin, mikä tekee niistä vähemmän pelottavia. Siinä on paljon järkeä. Pienemmät tehtävät on helpompi hoitaa yksi kerrallaan. Täsmälleen. Lisäksi se auttaa sinua priorisoimaan, mitä on tehtävä ensin. Oikein. Tietäminen, mihin keskittyä, voi todella parantaa tuottavuutta. Ja tehtävien yliviivattuminen luettelosta voi olla uskomattoman motivoivaa. Kyllä. Se tarjoaa onnistumisen tunteen, joka rohkaisee jatkamaan. Ehdottomasti. Johdonmukaisuus on avainasemassa, ja aikataulu auttaa vahvistamaan sen. Olen alkanut nähdä, kuinka tehokas suunnittelu voi muuttaa viivyttelyn teoiksi. Oppitunti 29. Kukkavoima. Kasvatatko puutarhassasi pääasiassa kukkia, kuten ruusuja ja auringonkukkia? Kyllä, rakastan ehdottomasti ruusujen viljelyä. Ne tuovat sellaista kauneutta ja tuoksua. Ruusut ovat upeita. Auringonkukat ovat myös fantastisia, ne piristävät aina tilaa. Täsmälleen. Auringonkukat ovat niin iloisia, ja ne houkuttelevat mehiläisiä ja perhosia. Se on suuri etu. On ihanaa nähdä luonnon kukoistavan puutarhassasi. Kyllä. Lisäksi kukkien kasvattaminen antaa onnistumisen ja ilon tunteen. Voin kuvitella. Jokainen kukinta on muistutus puutarhasi hoidosta. Ehdottomasti. Se on kuin vaaliisi pientä onnenpalaa. Haluaisin joskus nähdä puutarhasi. Oppitunti 30. Viihtyisät majoitukset. Majoituspaikka tarjoaa viihtyisiä mökkejä vuokralle, mikä kuulostaa kutsuvalta. Se on täydellinen. Mökeissä on niin viehättävä tunnelma, varsinkin luonnossa. Kyllä. Voin jo kuvitella istuvani kuistilla kahvikupin kanssa. Täsmälleen. Ja se on loistava tapa irrottautua arjen hälinästä. Lisäksi luonnon ympäröimä virkistää mieltä ja kehoa. Täysin. Se on ihanteellinen paikka rentoutumiseen ja virkistymiseen. En malta odottaa, että pääsen rentoutumaan ja nauttimaan rauhallisesta ympäristöstä. Kyllä. Varmista, että varaamme pian yhden näistä mökeistä. Ehdottomasti. Siitä tulee unohtumaton kokemus.